saapunut Bosnia-Herzegovinaan. Tulin päiväreissulle tänne. Ja täällä on kyllä ihan älyttömän kaunista. Eli tänään ohjelmassa on Mostar ja Kravice Falls. Ja pysähdyttiin nytte. Ollaan 1,5 tuntia ajettu. Kello on vähän yli 8. Ja ehkä pikkasen väsyttää. En nyt osta mitään aamupalaa, koska mä söin munakkaan ja tuolla omalla kämpällä. Tästä päivästä tulee silleen mielenkiintoinen, että mulla ei ole mitään ruokaa mukana. Mulla on vaan ruokavaaka. Ja tää on tällainen koko päivän reissu. Niin, että nyt otetaan niin kuin naisista mittaa, että miten tuolla makrolaskennalla mä selviän niin kuin tämän päivän. Mutta jes, ihan kiva. Ran into a problem, eli mun ei tullut pieneen mieleenkään, että niinku Nordean korteissa voisi olla niinku maakäyttörajoituksia, mutta toisaalta mä nyt en ole hetken taas matkustanut niinku Euroopan ulkopuolella. Eli siis kävi niin, että kun mä yritin maksaa kortilla Bosnia-Herzegovinassa, niin tuli vain ilmoitus tekstiviestistä, että maarajoituksien yli yrität maksaa. Sitten vaan netti päälle, vaikka ilmeisesti täällä nyt kun ei kuuluta EU:hun, niin maksaa sitten netti enemmän. En tiedä mitä se mahtaa maksaa, mutta menin äkkiä verkkopankkiin ja vaihdoin sieltä maksualueeksi koko maailman, enkä vain Eurooppaa. Niin nyt pitäisi toimia, koska täällä voi maksaa niin kuin vaan niillä markoilla. Mutta kyllä ne nyt onneksi otti sitten kuunaa myös. Olisin mä voinut sen siinä niin kuin kassallakin vaihtaa. Tietenkin mennä verkkopankkiin niin kuin netin kautta ja näin. Että onneksi se nyt oli aika helppo easy peasy juttu. Mutta tosiaan täällä ollaan Kravice vesiputouksilla. Enkä oo elämässäni aikaisemmin nähnyt vesiputouksia. Niin. Oon kyllä ihan super innoissani. Toivottavasti tulee kans hyviä kuvia ja niin jännittävää. Hirveä väsy. Nukuin aika huonosti. Oura Sormus sanoi, että tänään ei tehdä mitään ennätyksiä. Valmiustaso 60/100. Tunti vietetään täällä vesiputouksilla ja sitten jatketaan matkaan tonne Mostariin, joka on sitten Herzegovina, eli eteläisen Bosnia-Herzegovinan alueen suurin kaupunki. Nyt ei oo uimaläpsiä eikä mahdu veden kestävään laukkuun nyt tää GoPro. Mutta täällä on kiva mutapohja. Tässä keskellä on ihan matalaa.
Ja sitten tonne vesiputouksille. Mulla on vaihto yläosa onneksi mukana, niin se ei tuu sitten paidasta läpi. Mutta nyt vähän testataan kyllä tämän GoPron. Katsotaan, uskallanko mä lähteä tämän kanssa uimaan. Kaikki muut on kyllä veden kestäviä. 10 minuuttia aikaa. Ihan on viileet, oh my god. Toi on hauska, toi kelluu toi veden kestävä laukku. Se pitää hyvin pinnalla. Ei tää nyt niin kylmää oo. Nyt mä käännyn ympäri. Täällä ollaan. Ai vitsi, kun makeeta. Mä voisin ottaa vähän valokuvia. Aivan mahtavaa. Onneksi mä oon ihan keskivertouimari, että tälleen yhdellä kädellä uiminen ja toisella kädellä GoPron pitäminen onnistuu. Nyt ei ollut uimatossuja. Et vähän riski. Mutta onneksi täällä on niinku hiekkapohja. Että ei tuu jalkoihin mitään haavoja. Ja ei se ensiapulaukka sinne kotiin. Jonka kyllä otin mukaan, koska Instagramissa ihmiset tietää, mitä mulle kävi viime kesänä tuolla Santorinilla. Onko nyt pohja jo? Ei oo vielä pohja. Mutta vesi on niin kirkasta. Nyt on pohja. Kylläpä se oli virkistävää. Katsotaan vielä kerran. Joo, mulla on tuolla, tai täällä laukussa mukana kaikki tavarat, mitä ilman en pärjäisi, eli niinku kännykkä, passi, avaimet ja kukkara. Edelleen paras ostos ikinä, kun matkustaa tälleen yksin, niin jos multa olisi varastettu toi laukku, mitä ei tehty, niin ei se olisi mua hirveästi haittaa. Kysyin, että kuinka lämmin täällä on, niin ilmeisesti 36-40 astetta. Ja sitten on taskuvarkaita.
paljon ja ne liikkuu ryhmissä, niin kannan reppua tälleen edessä. Samalla tavalla kuin Kiinassa, kun asuin siellä, niin aina mentiin metroon reppu edessä. Turisteja on aika paljon. Mielenkiintoisia hajuja, vähän niiskututtaa. Mutta kohta kuvaan kuulemma tosi hienosta paikasta. Tää on tää, mikä oli siellä esitteessäkin. Tää hieno silta. Oltiin tuolla biitsillä ja nyt ollaan täällä sillan päällä. During the war, and there is written, don't forget, most of you in 1993, when the city suffered the most. We have some photos from the bridge you can take. Tenemos tres lenguas oficiales, bosnio, serbio, croata, y los tres son oficiales. Y las diferencias son más estigmatizadas. So here are the couple of shops that still you can buy authentic souvenir from here. It's made of copper. Because here it used to be the street, copper smith. You can still hear the sound of the hammers, like in the old times. So these souvenirs are not made in China, made in Turkey or so on, they are made in Boston. Joo, näin tuolla alkupäässä sellaisen ravintolan, missä oli gluteeniton, maidoton salaatti. Niin mä ajattelin käydä kokeilemaan sitä. Katsotaan mitä ne sanoo sitten. Mutta niin, katsotaan mitä ne sanoo mun vaatimuksia, että mä haluan vaan salaattia, kurkkua, tomaattia, kanat erikseen ja oliiviöljyn erikseen. Ja että mitä se sitten maksaa. Mutta aika vähän tiedän historiasta täältä. Täällä on ollut sota vajaa 30 vuotta sitten. Niin. Ajattelin nyt mennä käymään tuolla museossa tälle reissulle. Ei tullut vielä ensimmäistäkään museoa vastaan, tai en ole käynyt, niin nyt menen. Joo, se ei ollut YouTube-materiaalia se, koska mä en ota vastuuta siitä, jos lapset näkee tuommoista. Tää on se syy, miksi mä en katso uutisia, koska mä oon aivan liian herkkä. Mulla on ollut 4-vuotias, kun täällä on alkanut sota. Ja mitä Ukrainassa tapahtuu, ja mun sääntö on kaikissa mun somekanavaissa, että ei puhuta juurikaan koskaan uskonnosta eikä politiikasta, niin eikä parisuhteista. Vähän sama kuin työelämässä. Näistä kolmesta, kun pitää kiinni, niin menee aika hyvin. Ensimmäisen kuukauden katoin uutisia
helmikuussa, jonka jälkeen en ole katsonut, mikä on se syy, että uskallan lähteä tälleen lomalle ja kaikkea, koska mä vaan elän mun elämää ja mitä tulee, niin tulee. Ja mä keskityn kisoihin ja ylläpitämään omaa mielenterveyttä, koska mä en voi näille asioille mitään. Mutta joo, ei musta ole kyllä varmaan sinne Puolaan Auschwitziin meneen niin kuin ikinä. Siitä ei tulisi yhtään mitään, koska tää oli jo ihan riittävän hirveet. Huhhuh, puoli tuntia kun mä jaksan. No niin, sitten iloisempiin aiheisiin. Eli jatkan täällä samalla tiellä kuin missä tulin aikaisemmin. Ne on aika liukkaita nämä kivet. Edelleen on aika kuuma. Nyt mulla on tunti 15 minuuttia aikaa. Niin, katsotaan jos mä ehtisin sinne ravintolaan vielä syömään. Voin kyllä sanoa, että museovierailla vähän vei ruokahalut. Eikä tässä kuumuudessa nyt oikein ole nälkä ollut muutenkaan. Joo, toi tour guide kertoi, että täällä on paikallisia hulluja, jotka hyppää tosta muurilta. Ja se on 22 metriä pudotusta. Herra Jumala, jäi se henki, mutta mulla on niin hirveä korkean paikan kammo, että mun tekee tosi pahaa. Mä lähden äkkiä meneen täältä. Mä en kestä katsoa tollasta. Salaatista ei jäänyt mitään jäljelle. Nyt juon bosnialaista kahvia. Saa nähdä tuleeko sanomista valmentajalta, että söin yhden ravintolasalaatin, mutta mä oon nyt kohta vuoden ja 2 kuukautta olla makrolaskennalla, niin luotan siihen, että osaan laskea, että miltä 100 grammaa kurkkua ja 100 grammaa tomaattia näyttää. Lasken sen perusteella. Vaihtoehdot oli, että joko on koko tämän päiväreissun ilman ruokaa tai sitten tuun tänne ravintolaan, koska tuolla ei olisi kyllä mikään ruoka, minkä mä olisin ostanut valmiiksi, niin säilynyt tuolla reissussa. On 36 astetta tosiaan pihalla lämpötila. Tiedä johtuuko siitä, että oon hashtag starving kisadietillä. Mutta oli sellainenkin kulinaarinen elämys, että oh my god, että kyllä kannatti. Ja ensi viikolla alkaakin sitten vakiointi. Ja totta kai illalla nyt en syö enää mitään ohi. Ja noinkin koitan laskea parhaani mukaan, että mitä siinä oli. Ja illalla lasken taas kaiken. Mutta että tommonen niin sanotusti ohisyönti tuli tehtyä. Muutenhan mä oon niin kurinalainen, että mä en syö ohi. Että oli tällainen niin kuin strateginen päätös oikeastaan. Tulipas harvinaisen hyvä mieli tosta ohisyömisestä. Aa, jes. Seuraava kohde löytyi. Joo, ja muistakaa sitten, että aina joutuu maksaa vessaan, että kannattaa olla kolikoita. Dubrovnikissa julkinen vessa maksaa 7 kruunua ja sitten täällä käy kyllä kaikki raha, eli paikalliset markat tai kruunat tai eurot. Niin, mulla ei nyt ollut sitä eksaktia summaa. Onpas söpökuja. Maksoin sitten 50 senttiä euroissa, että pääsin vessaan. Joo, nyt mä oonkin sitten valmis paluumatkalle. Ja ostan tosta vielä vettä, isomman pullon. Ja sitten säntillisesti pidän kyllä huolta siitä, että
tulee kaikki proteiinit syötyä, joten mulla on se mun shakeri tuolla bussissa ja mä laitan sinne sitten proteiinijauheen ja se on etukäteen punnittu minikrippussiin. Joo, kun mä olin siellä ravintolassa, niin mä punnitsin mun vaihtoehtoja, että olisinko mä pyytänyt niin kun silleen, että laittakaa kaikki erikseen, että salaatti erikseen, kurkku erikseen, tomaatti erikseen, että mä saan punnita, koska mulla oli vaaka mukana. Mut sit mä tulin siihen tulokseen, että no, se voi olla niinku epäkohteliastakin. Vähän niinku sitten mä sain kaupan päällisiksi jonkun jälkiruuan, jota mä sitten vähän näytin, kun mä en yhtään tiennyt, että mitä se oli. Jotakin sokerimössöä. Niin. Siitäkin tuli vähän sellainen fiilis, että loukkasinko mä nyt niitä, kun mä en sitä kaupan päällistä syönyt. Että teki mieli ruveta selitteleen, että joo, että sori, että mä oon kilpailudietillä. Että ehkä olisi ollut niinku parasta niinku aloittaa sillä, että joo, että mä oon fitnessurheilija kilpailudietillä, että voiko olla niin, että ei mitään kastikkeita, eikä mitään sooseja, eikä mitään. Mutta no, näillä mennään, eikä kaduta. Siis mietin vaan, että mitä olisi voinut tehdä toisin. Tää on tätä tällaista ylianalysointia, jota mä harrastan tälleen semiperfektionistina. Minkä takia tää fitnessurheilu sopii niin hyvin mun luonteelle. No niin, meidän auto on paikalla ja sitten tästä lähtee paluumatka. Ja on kyllä kuuma. Ei se 30 astetta ollut vielä mitään, mutta puhelin näytti, että nyt on 37. Paikalla eli taas Bosnia-Herzegovinan puolella, mikä oli mielenkiintoista, että mä tajusin tossa, että sen takia on niin paljon noita tulleja, että niin kun tie Dubrovnikista Mostariin menee Herzegovinan läpi, sit tullaan takas Kroatiaan ja sit mennään taas Bosnia-Herzegovinaan. Ja opin kans, että siellä Bosnia-Herzegovinassa hallinto menee niin, että on 3 presidenttiä,
kroatialainen, bosnia-herzegovinalainen ja serbialainen presidentti, jotka valitaan 3 presidenttiä 4 vuoden välein. Ja sitten joka 8. kuukausi ne vaihtaa, että kuka on milloinkin vallassa. Eli siellä ei saada mitään aikaiseksi, koska 3 presidenttiä kaikilla on omat agenda. Ja sitten tosiaan siellä sotamuseossa, niin siitä sodasta, että siis se on ollut itsenäisyyssota tällä alueella silloin. Mä oon ollut 4-vuotias ja sitten toi oli hyvä toi meidän tour guide, kun se sanoi, että joo, ja hän ei ollut edes syntynyt silloin. Että niin kun hänen sukupolvi ei oikeastaan niin kun välitä, koska se he ei niin kun muista. Mutta tota noin, niin vanhemmat ja isovanhemmat, joilla on sitten sukulaisia kuollut siellä sodassa, niin ne niin kuin välittää ja muistaa. Mutta tota, nyt alkaa olla niin kuin tää ihminen ihan rättipuhki poikki. Ja mietin tässä, että mitä muuta jaksaa vielä tällä viikolla tehdä. Huomenna mä oon menossa sinfoniorkesterin konserttiin ja sitten olisi kuntosalia ja biitsiä. Torstaina aamulla näen yhden mun Instagram-ystävän, joka ennen asui Jenkeissä ja muutti sitten Ruotsiin. Ja nyt sitten tavataan niin kuin randomisti täällä Dubrovnikissa. Ja tota, käydään ottaa vähän Insta-kuvia some-Johanna oikein tulessa. Mutta vielä kerran vähän näkymiä tältä reissulta.